korkeus dronelle. Eikö se? Joo. Toi. Tänne päin. Totta, joo. Tepolle se köysi. Heitä Tepolle, joo. Teppo, ota sä toi köysi sitten, kun sä pääset. Sit lähetään vettä. Otaks se toi? Joo. Auttakaa vetä. Tulee jo. Älä nouse ylös. Ryömimällä. Raikuria kohti. Teppo, ota ton toinen köysi tuolta. Ei oteta riskiä, eks niin? Ei. Se on niin pehmeä. Jotenkin informoida jonnekin. Joo, joo. Tää on jossain hyvin lähellä. Ei voi olla kaukana, joo. Sinne ja sitten jätetään vaikka tää punnus tänne ylös. Ettei tavarat tipu. Tää putaa. Joo. Siinä on hiki. Saanko mä joltain yhden sauvan? Saa. Mulla on. No niin, otan mä. No niin, katso sitten tänne. No niin, hymyykää. Hymy irtoaa jo. Nyt irtoaa jo. Nyt irtoaa jo hymykin. Oli se aika könymistäkö?